No niin, vaativa yleisöni. Joo, kiitokset. Tosiaankin minä olen Pasi Moisio, täällä THL:ssä vedän sosiaalipolitiikan tutkimusyksikköä ja virkatöisen sivussa toimin myös tässä toimihankkeessa asiantuntija. Projektijäsenenä, ja mistä tässä Liisakin mainitsi. Ja mä olen toimihankkeen osalta, niin mä olen ollut todella iloinen, sit, kun mä kutsuttiin sinne kahdesta syystä. Ensinnäkin niin kun Liisa ja tämän toimihankkeen suunnittajat niin laittoi liikkeelle kaksi semmoista merkittävää erilaista juttua, mitä tässä toimihankkeessa on. Se ensimmäinen on se, että pitää pysyä järjestelmätasolla, ja se on johtanut siihen hyvään asiaan, esimerkiksi mikä tässä esityskalvolla on, eli me keskustellaan arvovalinnoista, niistä isoista valinnoista, eikä mennä sinne yksittäisten etuisten pöpelikköön ja niin poispäin. Mun mielestä SATA-komitea aikoinaan 10 vuotta sitten, niin se meni pöpelikköön juuri sen takia, että sitä ei pakotettu menemään järjestelmätasolla ja sitä kautta myös arvotasolla. Eli mun mielestä me ollaan hienossa, niin kuin jo, toimihanke on jo mun mielestä tehnyt hienon työn, että me keskustellaan tästä. Ja toinen, mikä on ollut tietysti hyvä, että mennään tämmöiseen tiivistettyyn tietoon päättäjille, eikä lähdetä kirjoittamaan 300 sivun raporttia ensimmäisenä, mutta se on ehkä enemmän näkyy tutkijana mukava asia. Mistä mä saisin noin kalvot vielä eteenpäin? Joo, okei. Nyt näyttää siltä, että sosiaaliturvan uudistamisessa ollaan hellyttävän yksimielisiä. Eli se pitää olla yksinkertaisesti kannustava. Eli kaikki on hellyttävän yksimielisiä siitä, että sosiaaliturvaa pitää yksinkertaistaa ja se pitää tulla kannustavaksi. Siihen se yksimielisyys yleensä loppuukin. Pikkasen mennään teoreettisemmalle tasolle ja analyyttisemmalle tasolle. Eli toi yksinkertaisesti kannustava, niin sehän tarkoittaa sitä, että sosiaaliturvasta tulee läpinäkyvämpi, siitä tulee ennakoitavampi, eli se lisää ihmisten elämän ennakoitavuutta. Ja se on hyvä tavoite. Sitten toinen on tietysti kannustiloukkujen vähentäminen. Me ollaan nyt perustulokokeilun esiselvityksestä jo niin kuin nähty simulointilaskelmilla, että puhdaskaan perustulo ei poista niitä kannustinloukkuja, siis tämmöisiä puhtaasti tulokannustinloukkuja, mutta siellä on sitten byrokratialoukut, ja niitä voidaan vähentää yksinkertaistamalla sosiaaliturvaa. Mutta sosiaaliturvan yksinkertaistaminenkin vaatii arvovalintoja. Tehdäänkö se min-max vai kustannusneutraalisti? Juho puhuu paljon tästä kustannusneutraalisuudesta. Tämä tarkoittaa sitä, että meillä on ajan saatossa sosiaaliturvaan luotu monenlaisia poikkeamia, lisäsääntöjä ja kaikkea muuta. Hyvänä esimerkiksi vaikka työttömyysturvan lapsikorotukset. Jos ne poistetaan, niin mitä niille tehdään? Laitetaanko se raha kaikille työttömille, jolloin jokainen työtön saa muutama kympi lisää ja lapselliset työttömät häviää about 80 €? Vai annetaanko me kaikille 100 € lisää, jolloin se maksaa hirveästi, tai viedäänkö me kaikilta ne pois? Tämä on arvovalinta. Ei tämä niinku mikään tutkimus vastaa, vaan se pitää niinku tehdä. Ja yleensä nämä yksinkertaistumiset loppuu yleensä tuohon kohtaan. Ja toinen, mikä on hyvä muistaa, että kannustinloukku on aina sosiaaliturvassa, jos sosiaaliturva lähtökohtana on kattava ja riittävä sosiaaliturva. Sitten ei päästä mihinkään. Niitä voidaan lieventää. Byrokratialoukut on periaatteessa poistettavissa. Siis se, että byrokratialoukut tarkoittaa mutkat suoriksi niin kuin työttömän olettamaa paperisotaa tai pelkäämää tai odotettavassa olevaa riskiä tukien katkoksesta lyhyen työkeikan jälkeen. Ja sitten on turha niin kuin tapella, että onko ne todellisia. Esimerkiksi onko Kela oikeasti semmoinen byrokraattinen ja niin kuin ne hakemukset viivästyy hakee. Sillä on merkitystä. Jos työttömät itse olettaa tai pelkää tämmöistä riskiä, niin silloin se vaikuttaa sen käyttäytymiseen. Se on byrokratialoukku. Niitä voidaan. Ne voidaan periaatteessa poistaa varmaan aika pitkälle kokonaan. Joo, eli sosiaaliturvan uudistaminen. Meillä on aina taustalla pitää isoja arvovalintoja muuttaa. Perustulohan on hyvä, se muuttaa sen perustavanlaatuisen arvovalinnan sieltä, että meidän sosiaaliturva ei olisi enää työttömien, työikäisten ja työkykyisten kohdalla. Se ei olisi enää työttömyysturvassa vastikkeellinen. Tämä on silti aina vaikeaa, koska sosiaalipolitiikka on hirveän yksinkertaista. Se on joku aina maksaa ja joku aina saa. Tämä tuntuu aina unohtuvan. Ehkä Juhokin vähän yritti tätä siinä kustannusneutraliteetissa niin kuin toistaa. Ja vähän kauniimmin poliittisten tieteiden niin kuin, teoriatasolle nostettuna, niin tämä sama sanottuna, että positiiviset oikeudet johonkin velvoittavat muita aina antamaan ne, ja ne samalla sitten loukkaa heidän negatiivisia vapauksia. Summa summarum tarkoittaa sitä, että sosiaalipolitiikassa on aina jännite sisällä. Sitten ei päästä ikinä eroon. Ja sen takia se on myös tämä kovaa politiikkaa ja arvovalintaa. Ja vastuu, vapaus, lauseke. Tutkimus ei anna vastauksia arvovalintoihin. Ei anna. Joo. Eli mitä isoja valintoja joudutaan tekemään?
Jos tämä rimmaa vähän paikalla olevan Twitter-hirmun Olli Kärkkäisen blogikirjoituksen kanssa, niin se on täysin sattumaa. Ajallista yhteyttä, että voi todistaa. Olen myös lisännyt pari omaakin sinne lisäksi. Mm. Eli isoja valintoja, mitä joutuu tekemään, että lähdetäänkö me vakuutusperusteista, niin kuin työperusteista, vai onko se tarve, että jokainen saa, joka tarvitsee sitä. Onko se syyperusteista, vai onko universaali, eli maksetaanko kaikille, vai pitääkö olla joku syy, vika, vamma, sairaus, työttömyys ja niin poispäin. Onko se vastikkeellista tai vastikkeetonta, pitääkö esimerkiksi työttömän tehdä tai olla velvoitettu johonkin. Onko se yksilö- vai perhekohtaista. Tämä on noussut nyt tämän opintotuen, opiskelijoiden asumistuen siirron myötä kanssa uudella tasolla. Mutta sitten on myös kysymyksiä suhteellisesta ja absoluuttisesta tasosta. Täällä mainittu perusturvan riittävyyden arviointi, lakisääteinen, joka 4-vuotiaava tehtävä, niin se on luotu juuri sitä varten, että siinä arvioidaan niin suhteellista kuin absoluuttista tasoa perusturvan osalta. Tarkoittaa sitä, että perusturva voi pysyä absoluuttisesti samana, mutta vaipua suhteessa yleiseen elintasoon ja palkkatasoon aika merkittävästikin vuosien saatossa. Ja täytyy miettiä, että kuinka kansaneläkeindeksi, taitettu indeksikeskustelu on juuri tätä. Kuinka hyvin työelämän ulkopuolella olevien perusturvan taso tulee siirtyä tai heijastaa tai seurata työssäkäyvien palkkakehitystä ja yhteiskunnallista palkkakehitystä. Tuo on se kysymys. Ja sitten toinen on tämä viimeinen, ehkä on tällainen tulotason säilyminen versus toimeentulo. Ehkä niin kuin ansioturva perustoimeentulon turvaaminen toimeentulotuessa ja näissä vastaavissa. Noin. Kun tästä päästään eteenpäin, niin seuraavaksi täytyy ihan viheltää peli poikki. Meillä ei ole yhtä sosiaaliturvaa. Meillä on itse asiassa monta sosiaaliturvaa. Yleinen yksi, ja näissä on vielä kaiken lisäksi kaksi eri jakotapaa. Toinen on ehkä suoraan lainsäädännöstä tulee. Meillä on, voidaan sanoa, että meillä on työperusteinen, asumisperusteinen ja oleskeluperusteinen sosiaaliturva. Sitten ehkä sosiaalipolitiikan oppikirjoissa usein puhutaan ansioturvasta, perusturvasta ja vähimmäisturvasta. Ja kun nämä yhdistää, niin me saadaan ehkä tuommoinen nelijako, eli meillä on työperusteinen ansioturva, eli työeläkkeet, ansiosidonnainen työttömyysturva. Sitten meillä on työ- ja asumisperusteinen perusturva. Siellä on kansaneläkkeet tai oikeastaan Kelan syyperusteiset etuukset. Sen lisäksi meillä on täydentävänä asumisperusteinen vähimmäisturva, mikä on suomeksi asumistuki ja toimeentulotuki. Ja sitten meillä on viimeisenä oleskeluperusteinen kiireellinen toimeentulotuki ja terveydenhuolto. Eli henkilöt, jotka ei asu pysyvästi Suomessa, mutta on täällä, jos tapahtuu jotain ikävää niin sanotusti. Ja näistä seuraa se, että keskustelu, että pitääkö sosiaaliturva muuttaa, syyperusteisuus poistaa tai tehdä yksilölliseksi, niin se on vähän harhaanjohtava, koska meidän sosiaaliturva on noissa neljässä sosiaaliturvan tyypissä, niin ne on samaan aikaan syyperusteisia, universaalia, yksilöllisiä ja perhekohtaisia. Eli meidän työperustainen ansioturva, se perustuu vakuutukseen, se on työperustainen, se on syyperustainen, se on yksilöllinen, se on vastikkeellinen ja se on tulotasoa säilyttävä, aikaisempaa tulotasoa säilyttävä. Työeläkkeet heijastaa sun aikaisempaa työtasoa. Sitten meillä on asumisperustainen perusturva, no vakuutus, se on asumisperusteisuuteen perustuva vakuutus. Se on tietysti vähän venyttää vakuutuksen ajatusta, mutta logiikka menee niin, että sä olet vakuutettu, jos asut pysyväluontoisesti Suomessa. Se on syyperusteinen. Työmarkkinatuki, kansaneläke ja niin poispäin. Se on yksilöllinen, sun puolison tulot ei vaikuta siihen. Se on vastikkeellinen ja sen tarkoitus on turvata toimeentulo. Ei sun tulotason säilymistä, vaan toimeentulo. Sitten kun mennään asumisperusteen vähimmäisturvaan, niin silloin me hypätään tarveperustaisuuteen. Se on kaikille, jolla on tarve ja sitä myötä se on myös siinä mielessä universaali, että jokainen saa sitä, jonka tulot on riittämättömät. Se on perhekohtainen, koska se perustuu juuri siihen viimesijaisuuteen, että katsotaan, että jos ei millään muulla tule omalla työllään toimeen tai perheen kautta tule toimeentulossa turvaamaan, niin silloin viimesijainen toimeentulotuki, no ehkä myös vähän asumistuki tulee turvaamaan. Eli se on perhekohtainen siinä tapauksessa. Se on osin vastikkeellinen, toimeentulotuki voidaan laskea ja niin poispäin, ja se tarkoitus on turvata toimeentulo. Ja nämä löytyy itse asiassa myös perustuslaissa, tämä kuuluisa 19 pykälä. Eli perus- ja vähimmäisturvan arvot on laissa. Perustuslain, oliko se nyt ensimmäinen toinen momentti, niin se takaa perustoimeen tulon sosiaalisen riskin kohdatessa. Eli siellä on synnytys, työttömyys,
korkea ikä. Korkea ikäkin on muuten sosiaalinen riski näin sosiaalipoliittisesti ajateltuna. Ja silloin laukeaa tämä niin sanottu asumisperustainen vakuutus. Se on syyperustainen, se on yksilöllinen, vastikkeellinen ja tasoltaan viimesijasta korkeampi. Eli Kelan perusturvaetuukset pitäisi taata korkeampi toimeentulo kuin toimeentulotuki. Ja sitten viimesijainen toimeentulotuki turvaa viimeisenä turva jokaiselle, joka kykenee sitä muulla tavoin hankkimaan. Ja tämä viittaa siihen, että silloin tulee kotitalous mukaan. Silloin katsotaan koko kotitalouden resurssit, eli se on perhekohtainen. Eli summa summarum, meillä on useita erilaisia niin kuin kerroksia sosiaaliturvaa, ja ne perustuu erilaisille valinnoille. Ja silloin, kun me puhutaan sosiaaliturvaa uudistetaan, niin on aina hyvä, kun sanottaisiin, että mitä kohtaa sosiaaliturvaa me puhutaan. Tässä kohtaa nyt, mitä on esitetty, niin se on helppoa, koska kaikki esitetyt sosiaaliturvaa koskevat uudistukset koskee perus- ja vähimmäisturvaa. Jos nyt on jossakin tullut esitys ansiosidonnaista ja työperusta sosiaaliturvaa koskeva uudistus, niin korjatkaa minua heti. No sivutaan hienosti jo. Niin, sivutaan hieman. No okei, kaikkina perustulo, negatiivinen tulovero, osallistumistulo, takuutulo, yleistulo, kautta universal credit, yleisturva, sinisten sosiaaliturva ja perusturvalaki nyt tässä Juhon työryhmässä. Ne kaikki koskee käytössä Kelan syyperusteetuuksia, asumistukea ja toimeentulotukea. Ja ei ole helppo ratkaisu tehdä näille mitään. Eli syyperustaisuus tai tämä monimutkaisuus, niin sillä on ihan hyvä syy. Eli syyperustaisuus ja tarvehankinta, ne ohjaa sen rahan, mitä täälläkin puuttuu, tai avun eniten tarvitsevalle suht tehokkaasti. Jos ei niitä olisi, niin me jouduttaisiin maksamaan kaikille vähän vähemmän, mutta kun meillä on syyperustaisuus ja sitten vielä tarveharkintakin vielä toimeentulotossa, niin ne kohdentaa sen aika tehokkaasti pienituloisemmille tarvitseville. Haittapuolella on sitten byrokratia ja monimutkaisuus. Ja lisäksi sosiaaliturvan on haluttu ottaa hienovaraisemmin ja paremmin huomioon erilaisia elämäntilanteita sun muita, etc. Viimesijaisena lisäyksenä on nyt tämä koulukirjojen hankkimislisä, joka tulee. Eli meillä on tavallaan oikeastaan trendi menee koko ajan toiseen suuntaan, että poliitikot haluaa sosiaaliturvaan lisämuutoksia ja pieniä lisäpalikoita, että ne ottaa huomioon tarkemmin ja tarkemmin, mutta samanaikaisesti halutaan, että se olisi mahdollisimman yksinkertainen. Mutta jos se tehdään mahdollisimman yksinkertaiseksi, tarkoittaa sitä, että kaikki saa saman piste. Että jos siis ei voi olla hienovaraisesti eri elämäntilanteita ottavaa, huomioon ottavaa sosiaaliturvaa, joka on samalla yksinkertainen ja läpinäkyvä ja niin poispäin. Mutta jos tähän mennään, niin syyperustaisuuden poisto tai karkeistaminen, puhutaan esimerkiksi Kelan etuuksien työttömyysturvaa, vähimmäismääräiset sairauspäivärahat ja niin poispäin, varsinkin kun on nyt korotettu kaikki samalle tasolle, niin se ei käytännössä nyt tosi suuria eroja, jos meillä olisi perusturvalain tyyppinen yksi perusturvaetuus, niin se nyt ei hirveästi muuttaisi. Mutta sitten tämän toimeentulotuen ja asumistuen, tämä kotitalouskohtainen tarveharkinta kautta tuloharkinta, niin sen purkaminen on käytännössä mahdotonta. Se on joko liian kallista taloudellisesti, eli se, että me maksetaan kaikille niin paljon, että mitä Helsingissä vuokralla asuva työtönkin tarvii elääkseen. Se on taloudellisesti mahdotonta ja on sosiaalista syystä mahdotonta tehdä se esimerkiksi kustannusneutraalisti niin, että kaikki saa sen, millä rahalla suomalaiset keskimäärin asuu pienessä kaupungissa omistusasunnossa, millä hän tulisi toimeen, niin se maksettaisiin kaikille kustannusneutraalisti. Niin silloin meillä olisi suurissa kaupungissa vuokralla asuvat saisi paljon vähemmän mitä nyt. Eli se olisi sosiaalista syystä mahdotonta. Ja jos joku on keksinyt tuohon ratkaisun, niin kertokaa minullekin. Ja sitten vielä lisää. Täällä jo mainittiinkin, että pelkkä sosiaaliturvan uudistaminen ei riitä kyllä mihinkään, ainakaan ratkaisuksi työn murrokseen. Ne palvelut. Vaikka me tiedetään, että suomalainen kansallisluonnehan on semmoinen, että olisi ihaninta, kun saisi olla siellä omassa mökissään, kukaan ei tulisi häiritsemään, ja ei varsinkaan tarvitsisi edes asioida kenenkään ihmisen kanssa, ja ei ainakaan kenenkään palvelua antavan julkisen henkilön kanssa, mutta se ei toimi, koska sosiaaliturvan kannustavuutta, vastikkeellisuutta tai osallistavuutta ei voida toteuttaa ilman palveluja. Ehkä joku tekoälyratkaisu tuo voi tulla, mutta se pitäytyy sitten nähdä jossakin vaiheessa. Ja tulorekisteri, tämä tulee hyvä esitys, meillä on toivomuksia, että tulorekisteri nyt ehkä tämän sosiaaliturvapuolen hoitaa, mutta mitenkä ne palvelut linkataan siihen tulorekisteriin, niin siellä tarvitaan kumminkin ihmisiä tai sitten jostain robotteja viime kädessä, mutta palvelut ja tulonsiirrot täytyy jollakin tapaa yhdistää. Muuten ei, toinen ei elä ilman toista. Ja viimeisenä
täällä mainittiinkin, että toimihankkeen se kolmas tavoite on se 2030-luvun Suomi. Niin jos me katsotaan meidän nykyistä hyvinvointivaltiota, niin siihen se rakennettiin maahan, jossa oli paljon niukemmin toimeentulevat ihmiset, jos näin sanotaan. Ne olivat paljon enemmän, miten mä sanoisin, yhtenäiskulttuurin, vähemmän polarisoituneita kansalle, ja ne oli vähemmän individualisoituneet kansalaiset. Kansallisvaltiolla oli ihan toinen merkitys 70-80-luvulla. Talouden globalisaatio, tiedon globalisaatio, vapaa tiedon, tavaran, ajatusten, ihmisten liikkuvuus oli ihan toista luokkaa silloin 70-80-luvulla, kun me rakennettiin asumisperustainen perusturva tai sosiaaliturva Suomeen. Ja nämä on liukenemassa alta pois koko ajan. Ja sitähän tässä nyt ehkä poliitikot kipuileekin, että minkä päälle rakennetaan hyvinvointivaltio, jos sitä ei voida rakentaa kansallisvaltion päälle. Se ei nyt ehkä ole akuutin ongelma, nyt ehkä ensi hallituskaudella, mutta tuntuu, että se koko ajan liukenee ja liukenee. Eli tämä on vain kysymys. Ja loppupeleissä sitten tämä kysymys on aina, että meillä on tällä hetkellä proksina niin, että kansallisvaltioiden rajat toimii tavallaan proksina tällaiselle vakuutusperusteiselle järjestelmälle, mutta liikkuvuus lisääntyy, ihmisten liikkuvuus lisääntyy, suuryritykset on jo aidosti kansainvälisiä. Ei ne, niille kansallisvaltion rajat on vaan suunnilleen verosuunnittelun niin kuin tarvetta, ei sen enempää. Mutta sosiaaliturva, perusturvat, nämä on sidottu edelleen kansallisvaltioihin. Eli tulevaisuudessa jo enemmän täytyy kysyä, että kuka on oikeutettu ja velvoitettu mihin, missä, milloin ja kuinka kauan. Kiitos. No niin, ja sitten Pasille kysymyksiä, vastaväitteitä, kommentteja. Joo. Kiitos Pasi taas kaiken synkkyyden esiin tuomisesta. Eikö se kuitenkin viime kädessä se vipu, joka tämän järjestelmän määrää, vääntää uuteen suuntaan loppujen lopuksi rahoitus? Ja se, että tosiasiallisesti niin kuitenkin vakuutusmaksut maksetaan ensin ja sen jälkeen maksetaan valtion velat ja sen jälkeen niin ehkä kunnallisverot ja sitten valtion mitä jäljelle jää, niin siitä sitten taistellaan. Eli että siis viime kädessä se niin kuin pelin määrää sen, miten tämä rahoitusjärjestelmä muuttuu. Ja sitten rahoitusjärjestelmän sisällä, niin kun me nyt vakioin jossain vaiheessa, niin rahoitukset 2000, olikohan se vuoden 80 tasolle, niin mehän ollaan tultu työnantajien suhteessa maksuissa alas yli 10 miljardia euroa. Ja tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että viime kädessä se menee sitten jatkossa, jos se suunta jatkuu, niin kansalaisten vakuutettujen ja ehkä niin välillisten verojen maksettavaksi. Ja miten sä ajattelet tämän, niin kuin tämän dynamiikan käytännössä toimivaan sitten tulevaisuudessa? Niin, siis puhutaan vakuutusperusteisesta, siis puhutaan vaikka työeläkkeestä. Nehän käyttää tällä hetkellä Suomen valtion rajoja eräänlaisena proksina vakuuttajien ja vakuutuksen saajien liikkumisen toisen. Eli esimerkki tästä. Niin, sitä ei tiedä. Siis puhuisin enemmän legitimiteetistä. Otetaan nyt esimerkkinä tämä ennenkin mainittu Kallion kafe-lattebaarissa työskentelevä irlantilainen nuori mies. Hän maksaa, tai hänen työnantajansa, kun päin haluaa sanoakaan, palkkansa päälle neljänneksen lisää sosiaaliturvamaksuja, joilla rahoitetaan tällä alueella ehkä jopa pahimmassa tapauksessa 30-40 vuotta sitten työskennelle henkilön työeläkkeet. Eli tavallaan, jos liikkuvuus lisääntyy, tavallaan hyvinvointivaltion tämä vakuutuspuuli muuttuu. Ja se tavallaan se toinen puoli on tämä rahoituksena, että kuinka yritykset ja työverotus onnistuu pysyä siinä perässä. Se on toinen kysymys, mutta toinen kysymys on sitten ihan legitimiteettikysymys. Että onnistuuko enää kansallisvaltion käyttäminen erilaisena vakuutusriski niin kuin proksipuulina, kun liikkuvuus ja kansainvälisten yritysten niin kuin tavallaan kansainvälistyminen etenee koko ajan. Mikä oli se meidän kysymys? Mikä se vastaus? Mun vastaus? Ei mulla ole tuohon vastausta. Toimihankkeesta tosiaan selvitetään. Mä en nyt näe täältä toistaiseksi kysymyksiä, niin mä käytän tilaisuuden hyödykseni ja kysyn itse. Eli tässä on nyt, säkin nostit esille
tämän palveluiden merkityksen. Nähdäkseni Suomessa aika erikseen on tutkittu etuuksia ja palveluita, että sitten tavallaan sellaista tutkimusta, joka aidosti katsoisi niitä yhdessä, niin sitä on aika vähän. Ja sitten ehkä, miten sä näet nyt tässä uudistamisessa tämän palveluiden merkityksen, että nyt niin kuin itse esittelit noita malleja, mitä nyt tässä viime kuukausina noussut julkiseenkin keskusteluun esille, ja niissä miltei kaikissa malleissa aina on joku viittaus palveluihin ja palveluiden merkitykseen, ja siinä, miten palvelut auttavat kaikkein heikoimmassa asemassa olevia, tai niitä, joilla on ne voimavarat aika vähäisiä, mutta sitten jotenkin se, me aika helposti kuitenkin puhutaan vaan näistä tulonsiirroista ja tulonsiirtojen liikkumisesta, eikä sitten niistä palveluista. Molemmat on aika tiukkoja kysymyksiä. No ainakin se voi sanoa, että tämä on kasvanut koko ajan. Esimerkiksi osaamisen korostaminen, osaamisen kasvattaminen työn murrokseen vastaamiseen, niin se on semmoinen iso trendi, mikä on noussut, ja sehän linkkaa aika suoraan automaattisesti meidän etuudet ja palvelut toisiinsa. Mutta se on totta. Meillä on ehkä, jos mennään ehkä EU-tasollekin katsoa, niin siellä tulee yleensä keskustelun aina mukaan ne palvelut, mutta myös minimipalkat. Eli siellä on tämmöinen social floor-ajattelu tälle joukoja. Nämä tuntee hyvin tämän. Eli Suomessa on vähän ehkä erikseen tarkasteltu niin tulonsiirtoja, niin palveluita, kuin taas sitten niin palkkatyö tai tämmöisiä vähimmäispalkkoja. Usein jos mennään vähän EU-tasollekin katsoa, niin siellä tullaan koko kolmikolla mukaan yleensä. Eli siellä tarkastellaan aina yhtä aikaa meidän työttömyysturvaa tai sosiaaliturvaa, minimipalkkoja, että palveluita, jotka siihen tulee mukaan. Liisa halusi kommentoida. Joo, kiitoksia. Vaikka Pasi on ollut ihaltavan aktiivisesti mukana toimihankkeen työssä, niin hän ei ehtinyt tämän takia, niin hän ei ehtinyt tänä aamuna mukaan pikkuparlamenttiin, jossa meitä oli Minna Kivipelto piti erittäin hyvän alustuksen aiheesta palvelut ja etuudet. Jouko oli mukana käymässä erinomaista keskustelua. Kiitos siitä. Ennätit lähteen, ennen kuin pääsin kiittämään. Ja tämä on todellakin asia, tämä palveluiden etuuksien yhteensopiminen, jota me ollaan työstetty tuossa projektiryhmässäkin moneen otteeseen puhuttu. Tämä on ollut alusta asti toimihankkeessa iso kysymys. Ja nyt kun ollaan työtä tehty, niin esimerkiksi seurantaryhmän linjauspalaverista maaliskuulla tuli vahvasti esiin se viesti, että sosiaalipalvelut ja työllisyyspalvelut pitää saada paremmin tukemaan tätä etuusjärjestelmää ja tuoda niitä lähemmäs toisiaan ja löytää sitä yhteistä maastoa. Se on haasteellista, me tiedetään se, koska meillä on hirveän monenlaisia kysymyksiä jo nyt, mutta tänäänkin sitä keskustelua käytiin ja se tarve on ilmeinen. Ja meillähän on joku tämmöinen historiallinen jäänne, että palvelut ovat eri lokerossa ja etuudet ovat toisessa, ja se näkyy todella myös tutkimuksessa. Mutta toimihankkeen verkkosivulla vnk.fi/toimi on tämän aamupäivän esitykset, eli Minna Kivipellon ja Minna Zehnerin esitykset tästä teemasta, niin suosittelen lämpimästi tämän talon edustajan esitystä sieltä lukemaan. Ja sovimme siinä aamulla läsnä olleiden seurantaryhmän jäsenten kanssa, että toimihankkeen puitteissa pyritään jatkaan tämmöistä palveluiden etuuksien yhteensovittamistematiikan työstämistä omana prosessinaan tämän vaihtoehtoisen valmistelun rinnalla. No niin, mä en toistaiseksi näe kysymyksiä. Päivi Luna on siellä, mutta mä ehkä Pasille kommenttina sen verran sanon, tai en malta olla ehkä sanomatta, että kun sä esittelit niitä erilaisia ehdotuksia sosiaaliturvan uudistamiseksi, todeten, että ne kaikki kiinnittyvät perusturvaan tai uudistavat perusturvaa, niin kyllähän niissä aika monen, ainakin kolme mallia mä heti pystyn itse nimeämään, jossa on viitteitä ja kerrotaan, että sit myöhemmässä vaiheessa voitaisiin myös miettiä sitä ansiosidonnaista sosiaaliturvaa, ja eikö tämä nyt ole nimenomaan sitä Juhon mainitsemaa toimeenpanokelpoista ajattelua, että ei oikopäätä laiteta koko pakkaa rikki, vaan yritetään mennä askel kerrallaan. Päivi Luna, Finanssiala ry:stä. Kiitos Pasi hyvästä esityksestä. Itse asiassa mennään otsikossa jo sen mun kysymyksen, mitä mä olisin kysynyt. Digitaalisen murroksen myös huomioiminen tuossa edellä
puhutussa. Viittasitkin tekoälyä, viittasit myös digitaalisuuteen. Niin, ja tuossa Liisakin puhui, että saatetaan etuudet ja palvelut lähemmäs. Eli ihminen niin kuin, ja asiakas, niin kuin me puhutaan myös niin kuin enemmän siihen keskiöön. Ja tästä on esimerkkinä esimerkiksi nämä asiakas palveluohjauksen uudet trendit ja palvelun neuvonnan trendit ja tästä ehkä digitaalisessa maailmassa tämmöiset agenttipohjaisetkin tulevat. Ja viittasin tuossa aikaisemmin jopa rahoituksenkin karkaamiseen niin kuin kansallisvaltiosta pidemmän, niin tämä on niin kuin yksi iso haaste, mikä pitäisi tässä rinnalla myös tulkita, että mitä tämä digitaalinen transformaatio meidän kaikille näillä toimijoilla tulee merkitsee, miten se sitten näkyy esimerkiksi erilaisina palveluina tai ihmisten vaatimuksena olla siellä MyDatan kautta omien tietojensa niin kuin hallitsijoina, että näitä niin kuin rinnakkain olevia muita trendejä, mitä tässä tapahtuu myös, haasteita tai mahdollisuuksia. Etkö sä halua vastata tähän? No, ei tarvitse. Mä toivekkaan vaihdon seuraavan esiintyjän Kalvo, että olipa päässyt grillattavasti pois. Mä sen verran vielä haluaisin kommentoida tätä etuuksien ja palveluiden limittämistä. Se näkökulma, joka tuolla Pasin kalvoissa oli, niin sehän oli tietysti ilman muuta tavallaan kurantti, että me tarvitaan niitä palveluita tukemaan tavallaan sitä kannustavuutta ja osallistamista ja niin poispäin. Mutta se toinen näkökulma, jonka mä haluaisin kuitenkin painottaa, on sitten se, että se liittyy myös rahoitukseen, että kun Suomessa on ollut verorahoin rahoitetut aika laajat julkiset palvelut, varsinkin verrattuna muihin maihin, niin tämä meidän tämä tapa tavallaan niin kuin, on johtanut siihen, että kulutusmahdollisuuksien, kotitalouksien kulutusmahdollisuudet tavallaan, ne erot kaventuvat näiden palveluiden tai halpojen julkisten palvelujen johdosta verrattuna sellaisiin maihin, joissa vastaavat palvelut hankitaan vakuutuksen kautta tai ihan suoraan markkinoilta. Ja tämä näkökulma tavallaan toivoisin, että se jollakin tavalla näyttäytyisi myöskin tässä toimihankkeessa, että etuudet ja palvelut, niillä on kotitalouksien toimeentulon näkökulmasta merkittävä vaikutus. Tähän täytyy sanoa, että palvelujen ja tulonsiirtojen komplementaarisuushan oli, mistä tämä lähti liikkeelle joskus 10 vuotta sitten, ja sekin taisi olla itse asiassa Juho Saaren kynästä aikoinaan lähtöisin. No niin, mä luulen, että nyt on aika siirtyä sitten eteenpäin.